Kerrotko, kuka olet? Mä oon Maija Vahteristo ja mä oon väitöskirjatutkija täällä Syöpärekisterissä. Miten olet päätynyt Suomen syöpärekisteriin töihin? Noin 2 vuotta sitten mä tein mun diplomityötä kohdun kalansyövän seulonnasta ja sitten tarjoutui mahdollisuus hakea tänne tekemään väitöskirjaa samasta aiheesta. Ja sitten mä olin, toi olisi kiva, ja hain ja pääsin. Mikä tarkalleen ottaen on se sun tutkimuksesi aihe? Mun tutkimus käsittelee tätä HPV- eli papilloomavirustestiin perustuvaa seulontaa. Ja mä yritän löytää semmosia niinku vaihtoehtoisia jatkotutkimusmenetelmiä siihen HPV-testiin pohjautuvalle seulonnalle. Mitä vaikutuksia tutkimuksellasi sitten on? Mun tutkimuksen pääasiallinen tavoite on vähentää HPV-seulonnasta johtuvia haittoja, eli lisääntynyttä kuormitusta terveydenhuollolle ja sitten seulottaville ihmisille. Mikä on parasta syöpärekisterissä työpaikkana? Syöpärekisterissä on aivan ihania ihmisiä. Täällä on tosi kiva tämmönen niinku avoin henki, että aina voi kysyä apua ja jotenkin kiva tulla töihin. Mitä kiinnostavaa tää sun tutkimusalalla on tällä hetkellä muuta meneillään? No siis vaikka mitä kaikkea. Tää kohdunkaulansyövän seulontahan on aika isossa murroksessa, kun siirrytään just tähän HPV-testiin pohjautuvaan seulontaan. Ja sitten kun nuoret ikäryhmät on saanut tämän HPV-rokotteen, niin se on myös iso murros tässä.